Okay, we can hear it. Morty is coming. Okei. Pistetään vähän suomeksi selostusta. Paljon jännempää. Peki, tehdään selostus suomeksi, eiks niin? Tehdään selostus suomeksi. Mä meinasin puhua englanniksi. Mitä? Noniin, sieltä tullaan. Yeah. A bit slow. Should speed up maybe a bit. Oh! Oh, that was a nice sound. We like that. How do I use the zoom? Don't use the zoom. Oh god. Well. Maavaraisissa ei ole hirveän torpista. That's it. We made it. How did it feel, Morty? How did it feel? Easy. Easy? Okay.